Mä pole Jokkeeseen Vappuradioon. Oleks sä ihan taukkis? Toi on Jyväsjärvi. Kyllä mä förin se yli tuli. Etkä tuu. Vappuradio. Soi viulu. Langan päässä on nyt ei enempää eikä vähempää kuin entinen maajoukkuekapteeni, meritoitunut kiekkovalmentaja ja Suomen suurin jääkiekkopersona Juhani Tami Tamminen. Tervetuloa Vappuradio haastatteluun. Kiitoksia kunniasta. Mä tiedän pitkältä valmentaja- ja pelaajauralta, että aina kun Jyväskylän suunnasta soitetaan, niin se luonnehditaan täällä Auran rannalle suunnasi kunniaksi. Mitäs Tamille kuuluu näin kevään kynnyksellä vappua odotellessa? No, tämä on täys duunipäivä mulle. Mulla oli aamulla yksi uimakoulutuskeikka. Tuolla on semmoinen Turussa paikkaa nimeltä Nereis Business Garden. Mulla on siellä omat tilat ja mulla oli semmoinen nuorien liiderien, 50 nuorta liideriä. Vedettiin sinne 2 tunnin sessio siinä ja nyt ollaan sitten hetkessä tultu tänne kotisohvalle, koska veljet lupas soittaa tuossa 14.35, niin mä ajattelin, että täällä on vähän rauhallisempaa, niin on helpompi sitten ottaa veljen vapputervehdyksiä vastaan. Kyllä, näin on. Ehdottomasti kun ollaan saatu tämän tason jääkiekkoihminen langoille, niin mennään suoraan jääkiekkoasiaan. Eilen U18-finaali, hopeaa sieltä. Liigassa pelataan todella kontrolloitua finaalisarjaa. Miltä näyttää Tamin silmiin tällä hetkellä suomalaisen jääkiekon tila? No se on just sitä, mä oon tuossa ottanut eri puolilla, kun maikkariasiantuntijana olen, niin Veli Mertarannan kanssa ja kumppanien kanssa ottanut aika paljonkin siihen kantaan. Että se on just sitä, mitä se pitää olla, koska se on todella pitkä jatkumo. Mäkin aloin pelaamaan mestaruussarjaa 1966. Siitä nyt kaiken järjen mukaan 51 vuotta. Kun mä katson sitä, kun on osannut joka päivä olla siinä mukana pelaajana, valmentajana, johtajana, vaikuttajana, kommentaattorina, niin musta se on aika luonnollinen jatkumo. Tästä meidän rakkaasta jääkiekosta on tullut kansallispeli, ja sitten kun siitä on tullut kansallispeli, ja tässä on ollut sitten myöskin viime vuosina lähtien herran Kummolasta viisaita johtajia mukana. Meillä on aina ollut hyviä pelaajia, meillä on aina ollut hyviä valmentajia. Se, mikä meiltä on puuttunut, niin on tuommoiset maailmanluokan johtajat, ja nyt kun sitten Veli Kummolan johdolla myöskin sinne puolelle, myöskin sinne Jyväskylään kuuluu komplimentti Upi Helkovaaralle. Meillä on tämmöisiä legendaarisia kiekkojohtajia, niin sitä kautta tässä on tullut kansallispeli, ja sitten se näkyy totta kai siellä jäänpinnossa, milloin se näkyy 18-vuotiaiden hopeamitalissa, milloin se näkyy tuolla sitten Kalpa Tappara Seriesissä. Eli nyt me saadaan sitten kaikki yhdessä nauttia niistä työn tuloksista, mutta sanoin ihan suoraan, se on ollut pitkä sitkeä jatkumo. Mäkin aloitin 1966, TP voitti siinä keväänä hopeaa, RY38 voitti kultaa, niin silloin Suomessa oli 1 katetturata. Helsinki oli valmistunut hädintuski siihen, oli Tampere 65, nyt meillä on 250 katettua rataa, niin siinä on jo tommoinen, niin kuin sanotaan, coachina ja Juppa-Malkkana ymmärtänyt jo fasiliteettien päälle, niin kun siihen laitetaan siitä, että yhdestä Tampereen hallista on valmistunut 65, nyt on 250 katettua rataa, niin siitä sitten otsikolla saa vähän tyhmämätkin repiä. No hypätään sitten tähän vapun jälkeiseen aikaan, eli jääkiekon maailmanmestaruuskilpailuihin, jotka järjestetään alkaen 5. päivä toukokuuta Saksassa ja Ranskassa, niin mitä odotuksia sulla on näistä kisoista, etenkin Suomen joukkueen osalta? No joo, se on tietysti Suomen joukkueen osalta, niin tietysti kun me lähden jo paikan päälle monestakin syystä, yksi on tietysti tämä meidän loistava MTV Sportin joukkue, Veli Mertarannan kanssa hypätään sinne paikan päälle, niin se on selvää, että nykylähtökohdilla, kun meidän Leijonan joukkue lähtee mihin tahansa suurkisoihin, niin meidän tähtäimessä pitää olla vaan ja ainoastaan kulta. Silloin mulle sitten paljon vähemmän merkitystä siitä, että tullaanko sieltä kultamitali kaulassa. Oleellista on se, että me ollaan ehdoton 1 kandidaatti, ja sitä kautta meillä on kaikki välineet, niin kuin sanotaan, supermenestyksiä. Meillä on hyviä valmentajia, meillä on riittävän määrä hyviä pelaajia.
Meillä on tämmöistä valmistautumisen kulttuuria. Ja mä takaisin alleviivaan, kun munkin vanhaan kotikaupunkiin Pariisiin mennään. Ja siellä Champs-Élysées, kun veli Mertarannan kanssa mennään juomaan kaffea välipäivänä, niin eniten siellä vilinässä näkyy Suomen lippuja. Eli siitä on kaikilla lailla, niin kuin sanotaan, tästä tuu kiekkokansakunta ja voisiko sanoa yhtenä tekijänä, niin mun ainakin niin kuin mieleni täyttää niin kuin mieletön riemu just sen takia. Tammi, otetaan tähän väliin ensimmäiset kuuntelijakysymykset. Niitä voi tosiaan edelleen laitella Twitterin hashtagilla Vappuradio JK:lta ja sitten suoraan tuonne meidän Shoutboxin puolelle, mutta Tatu Virtanen haluaa tietää ensimmäisenä, että mikäli Ranska voittaa nyt sitten jääkiekon MM-kultaa, niin kuinka monta prosenttia siitä on Aurinkokuninkaan ansiota? No mun varovainen arvio on 100. Joo, se oli aika tyhjentävä. Se oli erittäin sillä tyhjennettiin pankkia, varmasti myös Tatu sai tästä itselleen hyvän vastauksen, mutta kiekkobuumia varmasti Ranskassa on herätelty tässä viime vuosina, kun siellä on myös alkanut tulla MM-kisoissakin menestystä paljon, on tullut voittoja isoistakin maista yksittäisissä otteluista, niin miten olet tätä Ranskan jääkiekon kehitystä nyt sitten sen niin sanottuna alulle laittaja, niin olet seurannut? Hyvin luonnollinen jatkumo. Siinä on ihan sama juttu, kun aikanaan sinne lähdin maajoukkueen valmentajaksi todella niin kuin tekemään sitä työtä, ei vaan niin kuin lyömään klubitakkia päälle ja poltsamaan jotain yksittäisiä pelejä. Mä näin ne mielettömät mahdollisuudet, mitä siellä on. Ensinnäkin Ranska on iso maa, jossa siihen aikaan, kun mäkin menin sinne jääkiekkoon, oli pieni peli. Se on vähän kuin käsipallo Suomessa, jota vetää sitten niin kuin suhteellisesti ottamaan, mutta kun se on niin iso maa, niin se tarjoaa niin kuin sanotaan mielettömiä mahdollisuuksia. Ja siellä sitten tietysti jo munkin johdolla, jota mun työtä on sitten jatkanut nykyinen päävalmentaja Dave Henderson, joka oli silloin jo, mä aikanaan tein Davista 20 maajoukkueen valmentajan ja mun loistava manageri Patrick Franciterin kanssa. Me koko se koulutustoiminta, kaikki tämä me uusittiin siellä ja mulle niin tämä on kaikkien pieni yllätys ja musta se on hienoa, että nyt nämä veljet saa sitten vihdoin ja viimein niin sanotut kotikisat. Oli jo silloin, kun mä olin vallassa siellä ja voitettiin, että vaikka Tukholman kisoissa 95 ja voitettiin Kanada 4-1 ja Saksan 4-0 ja Sveitsi 3-1 ja Suomenkin kanssa vedettiin siellä yhden välipäivän kanssa 30 minuuttia 0-0 Suomi voittaa kultaa, niin hyvä näin ne ulottuvuudet. Ja silloin jo munkin kautta sinne tuli 50 suomalaista ammattipelaajaa eri puolilla, nimeketään ja sitten Kari Jalonen ja Maukka Kuusisto ja kaikkien mahdollista. Niin kaikki tämä summa summarum ja ennen kaikkea pitkät perinteet. Yksi asia, mutta täytyy muistaa, että on myöskin niin kuin jyväskyläisiä kuuntelijoita, että Ranskan jääkiekolla on huomattavasti pidemmät perinteet kuin Suomen. Mutta se on vaan aikanaan keskittynyt hyvin muutamiin paikkoihin, sitten lähinnä siellä Chamonix, niin tietysti Alpeella se on aika luonnollista, että kiekkoa pelataan mieluummin Alpeella kuin ei pelata. Ei pidä koskaan niin kuin aliarvoida, siellä on paljon perinnettä, siellä on todella paljon väkeä, 55 miljoonaa ihmistä, niin siellä silloin tällä joku rupeaa pelaamaan kiekkoakin ja nyt sitten kun siellä on tämmöinen sofistikoitunut sarjajärjestelmä, ja siellä ymmärretään niin kuin joukkueen urheilun päälle noin niin kuin kaiken kaikkiaan tullut hyviä valmentajia ympäri maailmaa. Ja jääkiekon populariteetti on kasvanut, siinä on ruvettu rakentaa myöskin niin kuin jääkiekkoon erityisesti sopivia ratoja. Ei mikään musta se on kaikkein hienonta. Siksi ylipäänsä niin kuin sanotaan eurooppalainen ja myöskin maailman kiekko tarvii menestyvää Ranskaa enemmän kuin Ranska tarvii tämmöistä kansainvälistä jääkiekkoa. Jatketaan, Tammi, vielä hetken aikaa kuulijakysymysten mukana. Ihan tähän seuraavaan kysymykseen erittäin lyhyt vastaus vielä, nimittäin liittyen Ranskaan. Missä ovat Pariisissa parhaat patongit? Sitä kysyy Southboxissa nimimerkki Lasse Kukkonen. Eli missä on Pariisin parhaat patongit? No, niitä löytyy, mutta mä asuin semmoisessa paikassa kuin Rue de la Faisanderie 100. Joka on ihan kivenheitto siitä riemukaarelta, riippuen nyt minkälainen heittokäsi, mutta jos on tämmöinen pitkänä heittokäsi, niin siitä lähtee semmoinen kuin Rue de la Faisanderie, ja siinä osoitteessa 100 asuu Aurinkokuningas, kämppä ikävä kyllä vaan 204 ja parveke suoraan Champs-Élysées'lle. Siinä alakerrassa on Boulangerie,
niin sitten vaan kaikki Jyväskylän veljet sieltä hakemaan, kun mahdollisesti siinä kisakohmeessa sitten tarvitsevat vähän niin sanotusti pullaa. Aivan loistavat vinkit tuli varmasti kaikille kiekkoturisteille. Ja sitten oikeastaan kuulijamme vielä kerran se tarkka osente, Ryydelo Pesanderi 100. Sitä kohti. Kuulijamme nyt johdattelevat... Pariisi 75, jos veljet hakee sitten tätä niin sanotusti kautta osanumeroa. Aivan loistavaa. Kuulijamme johdattavat seuraavaksi vähän muistelemaan omaa pelaajauraasi, ja Pate 36 kysyy ensimmäisenä, että jos Koho 221 olisi ollut komposiittia, niin olisiko omat maalimääräsi urallasi olleet vieläkin suuremmat? No, kyllä mä uskoisin, en tiedä niinkään maalimääriä, mutta totta kai se auttaa siinä, että väline on parempi, mutta täytyy tietysti muistaa se, että meidän aikana myöskin sitten maalivahtien vehkeet oli sanotaan sen tyyliset, että siellä nyt sentään silloin tällöin näkyy joku reikä, ja sen takia mäkin nakkelin, milloin sitten Drydenille ja milloin Tretjakille on muutamia ylänurkkia, jotka mä oon nimennyt myöhemmin sitten silloin myös Sebakon kenkälaatikko, niin sinne on kiskattu sitten milloin Lusnikissa, milloin Montrealissa muutamia. Oliko nimenomaan oikeaan vai vasempaan alanurkkaan? Siinä on loistava kysyjä, niin on se, että siis välineissä on ollut huima kehitys. Ei mailla ole ainoa, vaan siinä on sitten totta kai luistimet, hanskat, ylipäänsä tämmöiset. Ja sen takia sitten Vellu Ketola ja mun piti ottaa vähän enemmän punttia kuin nämä nykiveliä, koska ne vehkeet jo paino niin paljon. Riku Vihreäsaari kysyy tähän liittyen, että oliko se nyt Tretjakille oikeaan vai vasempaan alanurkkaan? Kumpaan upposi? Kyllä se me otetaan nyt vaikka toi Lusnikin 71, niin kyllä sinne joka nurkkaan heitettiin, kun Suomi voittaa 4-2, ettei sinne nyt ihan yhteen alakulmaan, vaan siellä oli sitten Konavolenko vaihdettiin, kun sinne meni yksi ja tuli Tretja, kun meni sitten seuraava luokossa toinen, niin kyllä siinä veljet jopaisesti kurjaa kunnioittaa. Juhani Tamminen, meillä on täällä Jyväskylän yliopiston Vappuradiossa kuuntelijakunta perin nuorta kuitenkin, niin millainen olit pelaajana aikanaan ja löytyisikö nykypäivästä jotain pelaajaa, johon voisit itse asiassa verrata? No, mä olin atleettinen, eli mä olin monipuolinen atleetti, pelasin jalkapallo TPS:n mestarijoukkueessa 66-68 ja pelasin poikien maajoukkueessa jalkapalloa. Mulla oli vahva yleisurheilutausta, hyppäsin seipäällä semmoinen 4 metriä pampuseipäillä ja näin ollen mä olin atleettinen laitahyökkäjä, joka mun mielestä osasi 2 asiaa, eli vahva luistelu ja sitten erittäin vahva laukaus. Ja ne ei tule tänä päivänä, eikä ne tullut silloin ilman harjoittelua. Eli kyllä mulla meillä ei ollut jäätä täällä Turussa silloin kesällä, niin mä rakensin tuonne mökille semmoisen ampumapaikan. Ja kun siihen aikaan koulussa oli 3 kuukautta kesälomaa, eli 90 päivää, niin mä ammuin semmoinen 500 kiekkoa joka päivän levyltä. Ja 45 000 kiekkoa, niin tiesin vähän sitten syksyllä, kun mentiin jäille, minne päin se lähtee. Ja tämä on oikeastaan kauppaan, kun mä katselin niitä Jypinkin loppupelejä tuossa, niin aika monelle velille siellä nyt kesällä, vaikka jään päältä ottaa 500 kiekkoa joka aamu ja laittaa vielä sinne mailla yläreunaan vähän lyijyä, niin kuin mun isä teki, kun isä oli peltisestä ammatiltaan, niin sen jälkeen sitten rupeaa Jyväskylän veljelläkin taas menee sinne puitten alla. Sulla on, Tomi, pitkä ura sekä pelaajana että valmentajana, mutta jos vielä muistellaan tuota pelaajauraa, niin mikä on semmoinen ihan, jos pitäisi joku yksi muisto tai saavutus nostaa sieltä pelaaja-ajoilta esiin, niin mikä se on? No kyllä, sitten aika paljon kulminoitu. Meillä oli kotikisat 1974, ja mä olin Palameijan ihan legendaarisesti ykkösviisikko Heksi Riihdältä, Juha Ranta, silloin Vellu Ketola, Esa Peltonen ja allekirjoittanut, ja sitten kun löytiin kirjat kiinni sen kisojen jälkeen, jossa me jäällä voitettiin mitali. Siis tuloksilla voitettiin mitali ihan kirkkaasti, mutta se meni tämmöiseen johonkin Vetselin banaanijuttuun. Niin, mutta pelaamalla otettiin mitsku. Ja meidän kenttä, siis Vellu Ketola keskellä, allekirjoittanut oikealla, Esa Peltonen vasemmalla, Juha Rantasella, Heksi Riiranta, niin kaikkien statistiikkojen mukaan me oltiin sen kisojen kakkoskenttä. Et meidän edellä oli ainoastaan Lutsenko, sitten oli Harlamov, Pekov, Mihailov ja Lutsenko ja Chicago, eli Ryssien ykköskenttä, niin niillä oli niin kuin paremmat skoorit kuin meillä. Eli
kyllä se kertoo aika pitkälti. Ja siitä kisosta sitten suoraan Ketola Riihiranta Winnipegkiin. Mulla oli liikuntatieteellinen, silloin se oli Helsingissä, nyt se on Jyväskylässä. Mulla oli kesken, mä suoritin sen loppuun. Mä lähdin seuraavana syksynä ammattilaiskentillä, niin kyllä mä luulen, että se kertoo ihan riittävästi. Kunhan nyt nämä nykyveljet pääsee siihen, että ollaan esimerkiksi niin kun emme tulevissa MM-kisoissa Laine ja kumppanit on toisiksi paras kenttä koko MM-kisoissa, niin palataan sitten asiaan. Mennään sitten jälleen kuulijakysymysten maailmaan. Tämä on tullut Twitteristä Janne Tiikkaiselta ja liittyy nimenomaan omaan valmentajauraasi. Ja kysymys kuuluu, että vieläkö ajattelit valmentaa, ja nimenomaan puhutaan nyt jääkiekkojoukkueen valmentamista, eli vielä noihin vanhoihin hommiin, niin vieläkö paluu jossakin vaiheessa on edessä? Joo, sanotaan näin, että eihän taidot ole mihinkään kadannut, päinvastoin. Mulla on erittäin hyvä agentti tuolla maailmalla, sellainen veli kuin Toni Waldman asuu Saksan puolella. Ja hänellä on erittäin hyvin hanskassa niin kuin Saksa, Itävalta, Sveitsi, se markkina. Ja nytkin taatusti Pariisin kisojen aikana niin juodaan kaffea siellä jossakin Saaselisellä tai sitten tuolla Börssi-hallissa. Toni soitti mulle 2-3 päivää sitten justiin, katsottiin vähän sitten niin sanotusti meidän välinen tilanne, koska se, mikä täällä on myöskin Jyväskylässä aikamoinen harhakäsitys, on se, että me puhutaan niin kuin korkealuokan valmentajapaikoista. Mun taisi olla viimeinen korkealuokan valmentajapaikka. Mä olin Zürich Lionsin päävalmentajana tuossa kausi yli 2006-2007, joka tarkoittaa sitä, että siellä maksetaan niin 3-4 kertaa enemmän liigasta. Yksi asia, mikä täällä aina unohtuu, ei vähiten Jyväskylässä eikä Turussa, on se, että tämmöistä yhtä maailmanluokan pestiä, se on ihan sama, onko se Sveitsin A-maajoukkue, onko se Ranskan A-maajoukkue, onko se Zürich Lions, tämmöiset niin maailmanluokan pestiä, niin yhtä pestiä kohti, niin maailmassa on semmoinen 100-150 kompetenttia ehdokasta. Ja näin ollen, niin että se osuu sitten kohdalle, niin siinä tarvitaan monenlaista. Siinä tarvitaan totta kai tänä päivänä. Sulla täytyy olla nimeä, sulla täytyy olla näyttöä, sulla täytyy olla CV kunnossa. Mutta sitten pitää vielä sopia siihen, että mitä se paikallinen presidentti ja kun agentit tunkee, mä vielä muistutan sitä, että se on noin 150 kompetenttia veliä. Otetaan sitten vaikka isä ja poika Jursino ja Dave King ja Kingstonit ja Erkka Westerlundit ja Jukka Jaloset ja sitä ja tätä. Otetaan kaikki parhaat svenskit. Se on noin 150 kompetenttia veliä, kun kyttää tuommoista mestaa. Ja sen takia sitten musta on ihan hyvä se Jyväskylässäkin rauhoittua, että ihan joka kerta ei osu kohdalle. Ja se ei taas taipota sitä, etteikö sitten Ari-Pekka Selin osaisi valmentaa tai Erkka Westerlund ei osaisi valmentaa, ne osaa valmentaa. Mutta kysymys kuuluu, että onko se mesta auki oikeaan aikaan oikeassa paikassa, oliko se vapaa lähtemään, oliko se valmis menemään niihin ehtoihin, mitä se sitten tässä tapauksessa työnantaja kertoo, etc. Ja mä oon ollut niitä melkein kaikissa otsikolla. Mä oon niitä harvoja, joka tietää, mistä puhutaan. Jep. Tami, on pakko vielä nopeasti kysyä tästä kotimaisesta jääkiekkosarjasta ja sen käynnissä olevista playoffeista, että taas kerran keväinen puheenaihe, tuomarointi ja kurinpito on noussut esille, niin mikä tähän on syynä, että taas meuhkataan tuomareista ja kurinpidosta? Yritetäänkö vaikuttaa tuomariratkaisuihin vai onko touhu vain pillipiippareilla niin kertakaikkisen huonoa? No siinä on sekä, että tämä on ihan loistava kysymys. Mä oon ottanut tuossa mulla on välineet tuossa Maikkarin niin netistä voi ihmiset käydä kysymässä, kun meillä on siellä loistavia nuoria toimittajia, ne oli heti hereillä ja mä annoin sinne oman näkemykseni siitä ja otin siihen niin kuin viitekehyksiksi tämän, koska tässä oli ihan samanlainen juttu, kun mulla oli aikanaan legendaarinen karsintasarja Vaasan Sport Porinässä meni 7 peliä, jos siitä puhutaan Pohjanmaan vielä tänä päivänä, niin mä näen samanlaisia yhtäläisyyksiä nyt tässä, koska silloin oli innovatiivinen Tamminen, joka toi väkisin Vaasan Sporttia tuonne kansalliseen huipulle, ja silloin oli perinteinen S vastassa, ja pelillisesti niin kusessa kuin olla ja voi, kunnes sitten tuli järjestelmä, ja mulla on ne nauhat täällä, että mä tiedän mistä mä puhun.
se jäähysumma, kun mulla oli tuommoinen viisikopelissä valovuoden ässiä edellä oleva nopeajalkainen pienikokoinen joukkue, niin meidän jäähymäärä oli 3-kertainen ässiä verrattuna. Nyt kun mä katson ihan vastaavasti, mun entinen huippumaalitykki, niin Pekka Virta on luonut siis oman pelitavan, jota mä arvostan niin kuin ylitse kaiken. Ja vastassa on sitten herra Tapolan erittäin hyvin organisoima perinteinen Tappara. Ja sitten kun tämä uusi tuli ja alkaakin uhkaamaan, niin meidän järjestelmä on rakennettu niin, että sinne alkaa tulla tämmöisiä tuomarisotkuja. Ja mikä surullisinta, niin oli sitten tämä herra Sampo Liusjärven niin kuin idioottimainen ratkaisu tässä olla tätä päiväselvää polvitaklausta niin kuin rankasematta. Ja näihin mä oon ottanut kantaa, koska mä oon MTV3 asiantuntija. Ja mä sanon ihan suoraan, mä ymmärrän pelistä enemmän kuin herra Liusjärvi. Piste. Seuraavaksi mennään sitten, kun Vappuradiosta kuitenkin kyse, niin pakko tietenkin yksi vappuaiheinen kysymys sinultakin, Tammi Kysästä, ja se tulee tuolta Shoutboxin puolelta. Janoinen Lohi kysäisee, että mikä on paras vappujuoma, onko Kukon voittanutta? Ei saunan jälkeistä Kukon voittanutta ei ole. Ja mikäli kelit nyt, mä olin eilen tuolla mökillä, meillä on tuossa huippumökki tuossa Airistolla, ja mä olin virittelemässä sinne jo verkot valmiiksi, silloin ennustaa, että siellä on tuommoinen 340 puhaa odottaa veljeä. Ja siellä kun lyödään sitten saunat päälle, niin kyllä se melkein siinä saunan terassissa on yksi kukko, jos on ihan huippupäivä ja kalaa tulee hyvin, niin ehkä 2. Juhani Tamminen, viime vuonna Matti Nykänen antoi meille opiskelijoille vappuun aivan uskomattomat ohjeet, millä vapusta selviää, niin löytyykö Jääkiekkoleijona numero 79 jotkut vappuohjeet nyt opiskelijoille vappuun 2017? On. Ja kun tiedän, että Jyväskylä kun on tämmöinen Suomen Atena ja tämmöinen sivistyksen kehto, niin mä annan se vielä jenkkitermeen ja se kuuluu seuraavasti: slow and steady, get you ready. Juhani Tamminen, oikein paljon kiitoksia Vappuradion haastattelusta ja hyvää kevään jatkoa ja hyviä MM-kisoja. Kiitoksia kovasti soitosta, arvosta veljen soittoa ja muistakaa vappunakin tämä slow and steady, get you ready. Vappuradio.